viikolla satuvia lunta, mutta nyt alkaa vihdoin olla kylväkelit käsillä, joten käydään avata paketti! Kylvinkone löytyy jo pihasta, mutta se traktori, jolla mun piti kylvää, niin se tulee vasta huomenna. Mut mun tekis mieli kylvää jo tänään. Joten tässä on nyt tehtävä ratkaisuja. No, ennen siinä saattoi silti olla vähän pientä säätämistä. Mutta pientä. Tilanne on nyt se, että meillä ei tule riittää lohkot, koska tää kaapais 2, mutta meillä on niinku 1. Joten tätä ei tarvita. No niin. Sitten me tehdään nyt niin, että laitetaan ylös alas kiinni ja pellolla säädetään sit vannaspaineet ja sit ne on ne, mitkä sit on kerran säädetty. Sitten toivotaan, että se mun viime vuonna tekemä sähköliitin toimii. Sitten ainakin tää löytyy vielä. Ei tapahdu mitään. Mä olikin vaan repinyt tän toisen irti, joten nyt tungetaan sitä tänne takaisin ja katsotaan auttaako. Niin mä piuhan, ettei lähde irti. Tähän näille on tehty. Ei ole ne oikeat työkalut, hei, mut ajaa asiansa. Täytyy päästä kylvään. Täytyy tehdä nopeita ratkaisuja. Toimii! Hyvä. No niin, 2 tommosia. Häh? Tää on 2 tommosia. Jep, se toinen on paineet. Ne mä laitan pellolla vasta ne paineet. Joo. Niinku kohdilleen. Ja sit mä otan vaan sen irti. Kun ei sen tarvi kuin kerran kohdilleensa, kun se on aika tasainen se pelto. Joo. Kun sitä, sit jos olisi enemmän, niin sitä saisi tietysti ajaa ja säätää, mutta Joo. vallitsevat olosuhteet on tällaiset. Siitä se lähti. Tadaa! On tämä tyylikkyys pysyvään sopivalla korkeudella. Yes. Kaikki on niin kuin pitääkin. Nyt siemeniä kyytii. Ihan uusi kone ja kevään eka kylvä, tää on nyt vähän jännää. Onkohan mulla läpät pohdilla? 1. Okei, nää on mintis. Sitten pressy ylös. Sellainen kaura kuin isäntäkin. Siinä on nyt aika hyvin. Katsotaan mitä se sanoo. Sitten kiertokokeen äikää! Sangen kätevän oloinen verrattuna simulttaan. No mut on se kyllä nyt harmi, kun ei tarvii enää kykkiä tuolla välissä. No mitä rauhallisuus, mun toinen nimeni. Sitten ei tyhjätä. Onks tämä nyt? Näin. Joo. Sitten kiertokanki löytyy täältä. Tääkin semmonen kiertokanki, että tätä ei auta näyttää videolla, kun tätä ei tunnista.
Niin paitsi, jos sen siihen jättää, niin kyllä sen aika hyvin videolta tunnistaa. Okei, mitäs sitten? Kauraa pistää ja... Joo. Kokeillaan tuolla 14. Tässä ei ilmeisesti sukkaa ollutkaan. Sitten 29 kertaa ympäri. Olo on oikeesti kuin kalamielä tämmösen maan kanssa. No, katsotaan minne meidän kalasaavi painaa. Tästä kun ottaa pois sen kalämpäri melkein puoli kiloa, niin aika optimi. Tätä kun veivailee, niin ei sovi laskea niitä naksautuksia. Ne ei oo paikkaansa pitänyt. Se on jo alhaalla ja kiertokoe onnistui kerrasta kohdilles ja... Niin, laitamme tässä pulantaakin. Tää säädetäänkin hytistä. Se lohko sai lietteet viime syksynä, niin se ei nyt niin paljon lannoitetta tarvii, joten pistää vähän pienemmät lukemat tällä kertaa. Mennään tolla. Nyt se vaihtui. Okei, seuraavaksi me saatais syöttää jo koneen tulos, joten nyt mennään katsomaan, mikä se koneen tulos oli. Yes. Mutta tää nyt piippailla oikeesti, mitä tähän tää piippaa. Ja mä käydään nopeasti käsitesti. Nyt on väärässä kohtaa. Se olikin eri paikassa. Täällä on kakkonen eikä tossa. Se oli eri paikassa. Se oli vähän laitettu apulantaa tähänkin kenturalle. Nyt 2 ysi. Voilà. Eli 4,915 pois. 1,3 jotain. Nyt tähän sitten 2,6, koska se on se mitä me saatiin. Pikkasen ylitte. Nyt kuuluuko se vähän saati? Noniin, se tuli mintti ja nyt voidaan sammuttaa tää piippaamasta tästä. Kiertokoekaukolot on pois, läpät on kohdillas. Ja muuten tätä ei sovi unohtaa. Tää kylmäkohta eli 3. Joo. Tää on mulle kun simultan sokat aina väärästä paikkaa. Nyt mennään. Mä oon ajanut tän nyt 6 ympäri ja siis kun tää on 7,63 hehtaaria tää lohko, niin tullut 2 hehtaaria tää YTK on 6 ympäri. Ja mä ajattelin ajaa tän vielä kerran ympäri, koska ollaan armollisia ässeleitä, että tätä niin tiukkoja mutkia tehdä. Ruokahuolto! Kiitos! Ään on pöydistä. Johan tällä katsomalla huomaa, että kun vertaa tätä ja sitä mun vanhaa simultaa, niin siis vaikka näissä on sama työleveys 3 metriä, niin tää on paljon kapeampi, koska tää alkaa niinku heti, mutta siis simultaas on tässä reunalla vielä paljon kaikkea touhua. Ja sitten tässä on selkeästi pitempi puomi. Ja tän pitäisi ainakin tuntua kevyemmältä, koska siis onhan näin paljon isommat renkaat tässä takana.
lähde pois näkökentästä. Ja joo, mä katsoin Euroviisuja. Siksi tää välkkyy. Se on 2 kappaletta kääriä ja 1,5 hehtaarin pelto jäljellä. Kääriä oli sen verran hyvä, että unohdin laskea kylvinkoneen niin maahan, että merkkurikin olisi laskenut. Kyllä tää tästä. Euroviisut vielä jatkuu, mut kylväs tuli just valmiin. Eiköhän mennä äkkiä kotiin. Se oli siinä. Hyvin jakso. Ei mitään ongelmaa. Vähän hydrauliikkaa hidas tällaiseen, mutta oikein hyvä. Kulkee kuin unelma. Hyvin tehty. Hän on täällä heinäsuolissa odottamassa. Paasikkivellä on mielipide. Onko hieno kylvinkone? No voi sut.